Moikka! Mä oon Niko Laurila ja nyt me ollaan Vanhan Porvoon sydämessä täällä Jokikadulla mun omassa kaupassa. Täältä sä löydät tuotteita niin kotiin kuin lahjaksi. Kuvissa toistuu eri vuodenaikoja ja kaikki tuotteet on kotimaisia. Tervetuloa tutustumaan! Meiltä löytyy muuten paljon koivuisia tuotteita. Muun muassa ihana Porvoo-tarjotin, joka sopii jokaiseen kotiin. Ja kylkeen vaikkapa ihana leikkuulauta, aivan uutuustuote. Kaipaatko muuten pelejä? Täältä löytyy esimerkiksi Porvoo-muistipeliä, palapelejä löytyy, tai vaikkapa pelikortit. Sopii jokaiseen kotiin. Tiesitkö, että meillä on tuotteita myös jokaiseen sesonkiin? Tervetuloa tutustumaan!